vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Nyt me ollaan täällä pastorin kanssa. Terve, terve. Lappireis Premium-tiimin päämajassa. Kyllä, tänne ollaan tänään tultu. Mitkä on nyt fiilikset tässä ennen kuin Lappireis alkaa? Onhan tässä niin jännitys nousee pari viikkoa matkaan aikaa ja meillä ei ole mitään tietoa toisesta tiimistä, millä tavoin ne lähtee. Me ollaan tässä niin useampi kuukausi järkkäilty tätä meidän setupia, miten me mennään. Joo. Ja onhan tässä on niin huiman urheilujuhlan tuntua ja samaan aikaan sellaista pelonsekaisuutta. Kyllä, eikö se pelonsekaisuus on. Mutta hei, meidän pitää varmaan nyt kerrata ensin vielä, että mikä on Lappireis. Lappireis siis, viime vuonna oli ensimmäinen Lappireis. Viime vuonna oli eka. Ja siellähän oli tarkoitus siinä, että otetaan mittaa siitä, että sähköauto vastaan bensa. Joo. Ja 1072 kilometriä Vantaalta Saariselälle. Ja voittaja on kilpään huipulla ja muutama roadblocki matkan varrelle ja mitä kaikkea siellä nyt olikaan. Siinä oli kaikenlaista, jota kaikki kilpailijat ei sitten tehnyt niitä tehtäviä. Siellä saattoi olla jotain pientä luistamista siitä ja toki siinä jälkilöylyjä ja spekulaatioita jälkikäteen tuli. Oli vähän joo. Ja vaikuttaa sille, että toinen tiimi on edelleen vielä käärmeissään niistä viime vuoden selkkauksista. Ja no mä vähän veikkaankin, että ne aikoo tehdä jotain källiä nyt meille, koska se on varsinkin Kiukkuselle Hesamiehelle, se on käynyt kovin luonnon päälle se viime vuoden varaslähtö. Kyllä. Mutta tänä vuonna, nythän niin kun kilpailuasetelma on muutettu. Joo, koska isoveli olit viime vuonna isoveli, nyt sä oot sitten pastori. Pastorina mukana perinteisesti. Omalla alter ego roolilla, mikä sopii huomattavasti paremmin itselleni kuin isoveli kokonaisuudessaan. Joskin pastorini joutuu valvontatehtäviä tekemään, mutta se on erilaista. Niin. Joukkueillekin annetut niin tietyllä tavalla se, että millaisilla autoilla mennään, niin sekin on muuttunut tässä. Että nyt on päätetty, että sähköllä liikkuu kaikki. Joo, se on mun mielestä nyt reilumpaa, että saadaan vähän vielä tasaväkisempi. Kyllä. Kisa, ettei tarvitsisi ottaa niitä varaslähtöjä. On. Koska tietysti kilpailun se päätarkoitus on se, että tulee tasainen ja jännittävä kilpailu loppuun asti, että saadaan sitä huippua jännitystä venytettyä sinne loppuun kohti. Niin. Toki tässä tarvii katsoa sitä, että tuleeko meille jonkinlaisia tehtäviä matkan varrelle tai muuta vastaavaa. Mutta mistä ne tulee? Vai on isoveljeä? Ehkä katsojilta löytyy sitten jotain pientä ideologiaa siitä, mitä voisi tulla siihen, että joutuu tällä kertaa tekemään. Joo, mutta pitäisikö meidän vähän nyt paljastaa tätä meidän kilpailukalustoa? Yes, eli homma lähti siitä, että lyötiin niinku 2 joukkuetta, tunnistettiin, ketkä lähtee sinne joukkueisiin jäseniksi. Tässä siis toinen team. Bö ja Pastori. Bö ja Pastori. Business Premiumilla mennään ja ajatuksena oli se, että haetaan niinku 2 vähän niin kuin ääripäätä. Ja sitten arvottiin, että kumpi saa lähteä kumpaa autoa tavoittelemaan sieltä. Et ollaan vähän niin kuin hintahaarukan yläpäästä ja sitten hintahaarukan sieltä, niin kuin, ei nyt voi sanoa, että alapäästä, mutta sellaisella kohtuudella, että mennään keskihintaa edullisempiin tuotteisiin, mikä on sitten toiselle joukkueelle jäi siinä. Ja paljastus, me siis voitimme tämän premium-auton ja ollaan sillä siis nytten syksyn aikana kontaktoitu kaikki mahdolliset paikat, että me saadaan riittävä premiumia alle. Joo, ja tavoite oli siis, ensisijainen auto oli se sähköinen G-Mersu, koska se oli ihana auto, mitä mä siitä pääsin vähän ajaa, mutta me ei nyt saatu sitä valitettavasti, koska siinä oli ihan teknisiä ongelmia. Sille autolle sattui jotain ja me ei saatu sitä sitten ja se meni vähän remonttia ja kaikkea. Ja toisaalta se voi olla hyväkin, koska mä epäilen, että nyt sitten Saariselle laskettelurinteet pysyy paremmassa kunnossa. Ja siellä ainoa, mikä harmittaa sitä, mä olisin halunnut lähteä kokeilemaan, että miten se pyörii paikallaan, kun se lähtee se tankkikäännös. Mutta mä pystyn elämään sen kanssa, että se jää nyt ehkä toiseen kertaan. Kyllä se varmasti jossain kohti Mutta sitä me päästiin sitten pieni sellainen toivonkipinä heitettiin siihen, että mitä jos pysyttäisiin niin kuin
merkissä, konsernituotteena ja sitten heitettiin nimiin ilmaan niin kuin Maybach. Niin, Maybach. Ai vitsi. EQS SUV 680. Se meille vähän niin kuin luvattiin ja sitten olisiko kuukausi sen jälkeen, kun se luvattiin, niin sitten se julmasti vedettiin meiltä pois. No siis toivon siitä, että joku, joka on tässäkin katsojana, ilmoittaa, että olen pahoillani, ostin sen pois ja se on minulla päivittäisessä arkikäytössä ja niin sieltä kautta saa anteeksi pyynnöllä ihan varmasti niin kuin meiltä anteeksi annon tälle asialle. Joo, siis se myytiin se auto, sen takia me ei saatu sitä Maybachia. Joo, ei tullut sieltä, että ei taas sen arvoisia, vaan se oli enemmänkin sitten toisesta päästä, että autot on kumminkin kauppiailla maahantuojilla sitä varten, että niitä esitellään ja sitten ne myydään eteenpäin. Ja kun oikea ostaja löytyy, niin totta kai se pitää antaa heille sitten, että he saa myydä tarvittaessa. Ja mä otan tietenkin kreditit tästä, koska niillä aikaisemmilla Maybach-videoilla on yli 100 000 katselukertaa. Ehkä sieltä joku katsojista sitten bongasi sen. Niinpä. Hei, onnea hänelle, koska itse olen istunut siinä Maybachin takapenkillä ja odotin. Niin voi kertoa, että oli sellainen niin kuin fiilistely siinä, että takapenkki jalka tuettu ylös siihen läppärisyliin ja mennään siinä niin kuin tasaisella vakionopeudella ilmajoustetulla alustalla ja nautitaan matkaa. Mutta otettiin yksi askel alaspäin. Kyllä. Eli mikä se on siitä yksi askel alaspäin? Se on Mercedes EQS SUV 580. Perusmalli. Mutta ehkä se nyt vielä voidaan siihen Business Premiumiin laskea, että... Mitä siinä lähtö on? 184? 154 lähtö. 154 lähtö. Ja sitten varustein niin vähän yli 100. Joo. Kyllä mä sanon, että se tulee tähän kokonaisuuteen. Se on kuitenkin, voisi sanoa silleen, että se on täysin meidän ulottumattomissa. Jos mä myyn kämpän ja lapset ja toisen munuaisen, niin ei se sitten olekaan. Sitten on ehkä. Mutta se on aika tiukka. Niin. On. Mutta mitä Kiukkunen Hesamies, mihin se lähtee? Et niillä on kumminkin Hokke ja Hesamies toisessa päässä. Niin. Niille on annettu sitä, että niin... Siis mulla oli sellainen toivomus, kun me alettiin suunnittelemaan tätä reissua, että mun mielestä olisi tosi hieno lähteä Suomen halvimmalla sähköautolla tähän. Mikä se oli? Se oli silloin Citroen EC3. Mutta siitä puuttui penkinlämmitys, radio. Oliko sinne pikalatausta? Oli, mutta siis ei akun esilämmitystä. Akun esilämmitys puuttuu. Ja sitten maahantuoja oli vähän epävarma, että se ei uskaltanut antaa sitä meille. Niin nythän toi Suomen halvin sähköauto on sitten tämä Dongfeng Nammi Box. Mä en ole koskaan kuullutkaan tollasesta. Mä en tiedä, onko ne siihen sitten lähtenyt ne Kiukkunen ja Hokke, että me ei nyt paljasteta sitä vielä. No ei me tiedetäänkään sitä, mutta mä luulen, että he kuitenkin haluaa jotain, koska tässä niin kuin he tietää jo etukäteen, että meillä annettiin niin paljon paremmat kortit käteen, että meidän auton akku, mikä tulee olemaankaan, mikä on nyt kerrottu, niin siinä on huomattavasti parempi kapasiteetti, huomattavasti parempi kyvykkyys ottaa sähköä sisään, jolloin varmastikin stoppien määrä heillä on huomattavasti suuri. Joo, varmaan voi olla tuplasti enemmän. Pitäisikö antaa niille jotain eteen sitten siitä? No kun mä ajattelin sellaista, että oltaisiko me niin jaloja ja suurisydämisiä ja mitä muita ylisanoja voidaan vielä keksiä tälle meidän... Komeita. Et me mennään tuolta itäkautta. Siis mennäänkö niinku Kuopioon? Kuopio, mitä Iisalmi, Kajaani, Kuusamo. Ja he ajaa suoraan. Ja he ajaa suorinta. Okei. Mitä se käytännössä tarkoittaa sitten? Se on niin kuin 100 kilometriä pidempi. Eli me annettaisiin reilu tunti niille. Ja mä en tiedä, onko siellä sitten hitaampia teitä muutenkin, että tuleeko siitä enemmänkin kuin varmasti 1,5 tuntia niin kuin matka-ajassa. Otetaanko me riski? Uskaltaanko antaa tässä vaiheessa, kun me ei tiedetä, mikä niille tulee? Mutta sitten toinen vaihtoehto, että jos mennään samaan reittiin, niin ne ottaa varaslähdön. Niinpä. Hei, ollaan rohkeita. Ollaan rohkeita. Mutta meillähän on yksi vielä niin kuin mietinnässä, mikä pitää oikeasti katsoa siitä ja olla se, että otetaanko vai eikö, että mennäänkö me suksiboksilla vai ilman. Joo, se meillä on vielä optimoitava tässä. Koska jos me ottaa suksiboksin, niin sitten me annetaan kyllä ihan hemmetisti heille eteen tässä. Mutta sehän riippuu paljon, mitä ne sanoo, mikä heidän auto on sitten. Niin. Koska niinku, tavoite tässä on kuitenkin saada mahdollisimman hyvä kilpailu. Kyllä.
Ja mikä olisi hyvä sellainen, viime vuonna oli sauna kiilopäähuipulle ja kuka ekana siellä saa saunan päälle. No mutta nyt meillä ei ole sauna mukana, koska näistä autoista ei saa sähköä ulos. Joo. Voisiko se sitten se Panimo-ravintola, että kuka eka siellä laulamassa karaokea? Karaoke. Mikä on hyvä biisi? Joku autoaiheinen biisi. Autoaiheinen tai muuta, niin. Tulisiko teiltä joku hyvä biisi? Laittakaa ehdotusta, mikä olisi nyt sopiva. Voittajan biisi ja häviäjän Me ollaan biisi. sankareita kaikki. Me ollaan sankareita, no joo. Se on ehkä sellainen sitten niin kuin viimeisen illan fiilistely. Niin. Mutta siis luultavasti me ollaan sitten siellä Saariselän Panimo-ravintolassa silloin tiistain 14. päivä joskus 90 aikoihin perillä. Niin aivan. Tulkaa sinne voitonjuhliin, ei tiedä vielä ketkä juhliin. Mutta voitonjuhlat on varmat siellä, että sen tiedetään jo, että jompikumpi joukkue tulee voittamaan tämän tavalla tai toisella. Joo. Joko vääryydellä tai viakkaudella, toiset lahjonnalla. Mutta se voisi olla hyvä. Karaoke. Kyllä. Äänenavausta pitkin matkaa. Joo. Ja live-lähetyksiä tulee siis koko sen päivän ajan. Pysykää kanavalla ja myöskin laitetaan taas ne, mikä se oli se seuranta? Klympset päälle. Joo. Ja sitten aina kun mennään johonkin laturille, niin tulkaa moikkaamaan. Sekin takia on tietysti kiva, kun mennään itä- ja länsipuolta, niin sitten katetaan koko Suomi Kyllä. tässä matkan aikana. Ja siellä on sitten Kempoverilta tullut pieniä lahjuksia kaikille teille, jotka tuutte moikkaa meitä sinne latureille. Niin siinä on vähän niin kuin semmoista laturitapaamistakin vielä. Kyllä, ehdottomasti. Paikalliset karaokepaikat, mitä voidaan harjoitella matkan varrelle, kannattaa antaa nekin. Ja meillähän on kuitenkin omat karaokevehkeet mukana. Sekin vielä sitten, hei. Voidaan siis lataustauoilla sitten pitää pieni. Tosin ne voi olla aika lyhyitäkin, kyllä, jos toi Mersu lataa hyvin. Niin. Mutta se pitää arvioida kyllä. Tästä tulee kyllä mielenkiintoista, mutta siis kunpa vaan tietäisi, mitä tuohon toiselle joukkueelle tulee. Tässä on vielä monta yötä, tai ei niin montaa, mutta mä veikkaan, että nukkumiset jää nyt aika vähin, että alkaa jännittää siihen malliin. Että tämä on kohta niin kuin esillä tuossa, että on aika huimaa siis silleen, että tässä niin kuin kaveriporukka, kuka on aika nuoresta pojasta saakka ollaan niin kuin tunnettu toisiamme suuntaan sun toiseen, niin kyllä. Harrastukset vaan paranee vuosien Näin on. Käyhän nyt tilaamassa kanava. Valmistaudu 14. päivä tiistaina kello, monet me lähdetään? Heitetään 6. Se on 6.00 on tää. 6 aamusta. Joo, silloin startataan Vantaan Ikean pihasta. Ja hei, sinne saa tulla tuomaan aamukahvit ja matkaeväät, jos haluaa. Niin sieltä sitten lähdetään ja se varmaan about 15 tuntia siinä menee, jos kaikki menee nappiin. Kyllä. Et sen verran me nyt ollaan tietysti simuloitu tätä meidän autoa jo, että 3 latauspysähdystä pitäisi riittää Mercedeksellä. Sen näkee sitten, mitä sen näkee sitten. Ja missä ne on, niin se on vielä ihan avoinna. Boksin kanssa saattaa mennä 4. Niin, voi mennä joo. Me palataan sitten lähempänä tai tiistai-aamuna aloitetaan ja käy tilaamassa kanava. Ja muistakaa laittaa niitä biisiehdotuksia. Ja biisiehdotuksia. Voittajalle, häviäjälle. Ja itäreitin kautta, niin missä kannattaisi käydä lataamassa? Se on ja missä on parhaat munkit ja lounaspaikat? Kyllä. Meidän pitäisi muuten saada vielä niin kuin lounaspaikka ja latauspaikka aina niin kuin osuu kohdalleen. Se olisi ainakin parempi. Ettei me tule sitten niin kuin 5 muuta pysähdystä. Sorsat on otettu. Sorsat on jo. No ensimmäiset, jotka laitettu kyytiin siellä. Että niillä mennään. Yes. Mutta palataan kisavideolla. Böi. Niin Kiukkunen Hesamies arveli, että me ollaan vähän sellaisia kermaperunoita, niin sen takia me halutaan joku hyvä auto. Mä oon ymmärtänyt, että Kiukkunen Hesamies on nykyään onnellinen raaseporilainen. Mä luulen, että se Hokel niinku palaa pinnan ekana siihen niiden autoon, jos se on joku pieni käntty, niin ei se mahu sinne. Se jo tulee 3 kerroin siellä. Kundien keskipituus on 195. Ja sitten toisaalta on muuten hyvä, että me ei saatu sit Maybachia, koska se olisi ollut hankala, kun toinen istuu koko ajan takapenkillä. Ja nyt meillä on mahdollisuus ottaa kumminkin sukset ineen. Niin on. Ja nyt on luonnollisempaa istua molempien etupenkillä.
Mutta huono puoli on se, että nyt meidän champagnelasit saattaa lämmetä, kun ei ole sitä viilennettyä lasitelinettä siellä. Mistä se pastorin nimi tulee? Kyllä sä muistat. Se osaa katoa. Mä luulin, että se tulee siitä, että sä oot viettänyt enemmän aikaa rippituolissa kuin pastorit. Ei mennä siihen. No niin, eikö tää riitä?